mä huomenna kasvan. Tänään meillä on erikoinen video, missä meillä on kaksi eri tapaa saada kultaa. Yksi on tehdä kultaa ja yksi on saada kultaa. Mä ja mun kaveri, Urkkelis, ollaan keksitty kaava, miten tehdä tää. Urkkelis on tullut Pohjois-Haagen 4. pykälästä. Hän on 58. oppilas, joka on ikinä päässyt sieltä läpi. Joten tänään. Tässä on lauseke. Se on todella monimutkainen ja pitkä. Me luemme sen lausekkeen nytten. Okei. Lauseke menee sulku. A potenssi 2 kertaa x kolmanteen potenssi 4. Mä opetan sulkua. Aloita uusi sulku. Zeta x kolmanteen a potenssi 4 sulku. Y potenssi 2 jaettuna vm. Anteeksi. 4 on juuri 345 x kertaa delta c kolmanteen sin 3 kertaa pi kolmanteen potenssi 4 kertaa 2. Aloita sulku 2 kertaa 4 y kertaa 5g potenssiin 6 x jaettuna g kahdeksanteen kertaa zeta x kolmanteen potenssiin 4 ja se kertaa delta VA potenssiin 3x kertaa neliöjuuri numerosta 46478 A potenssiin 7 YX yhtä kuin AU eli kulta. Me näytämme miten kulta toimii. Okei, kuten huomaatte, me olemme keksineet kultsukkais 2-tonnisen. Tämä on meidän kolmas modul. Kuten näet, tässä meillä on. Me kultasimme tämän tällä. Laitetaan kultaa. 10 karattia. Sitten, kuten näet, otetaan. Meillä on normaali tussi täällä jossain. No, otettakaa yksi sekunti. Tässä on normaali tussi, kuten näet. Tee punaista jälkeä. Ja normaalisti, kuten näet. Normaali punaista. Sitten me otamme kultsukkais 2-tonnisen. Kuten näet. Kuten näet aluksi. Ja lopuksi sitä näkee. Kuten näet. Nyt. Te varmaan ihme, tuo on noin 2 tonnia tuossa. Jos te ihmettelitte, miten me saimme tämän kaavan avulla, me saimme sen miinustamalla ja vähentämällä kaikki ainekset tästä. Kuten näet, teidän pitää saada. Gravitaatiokiihtyvyys. Maapallon. Sitten teidän pitää saada Marsin gravitaali kiihtymys. Maapallossa on 10 ja sinun pitää mennä maapallon keskipisteeseen. Ottaa sieltä pikkupala metallia, mikä on maailman keskipisteessä lämmittävää maapalloa. Ja sitten teidän pitää yhdistää ne tähän. Kuten näette, vastaus kulta. Kuten näette, minä voin tehdä ihan mistä tahansa kultaa. Kuten näet, tässä on kynä. Tässä on kynä. Siinä kultaa. Tämä on. Te varmaan ihmettelitte, mikä on toinen tapa saada kultaa. Haluatko sieltä? Voittamalla olympialaiset. Niin näin. Aikoillanne! Valmiit! Juoskaa! Ja nyt minä voitin kultamitalin. Olen saanut
kultapötkylä. Ainoa, että me tehdä, on päästä olympialaisiin ja voittaa.